Ihminen on elävä sielu. Luoja on lahjoittanut hänelle kyvyn ajatella, tunteet ja tahdon vallan. Loppuisiko tämä elämä kuolemaan? Ainoa tosiasiallinen perustus ihmisen alkuperälle on Raamatussa. Raamattu sanoo, ja Jumala teki ihmisen maan tomusta ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä sielu. Ihminen tehtiin maan tomusta, savimöhkäleestä tuli Jumalan käsissä elävä sielu. Tämä on vain osa ihmisen alkuperän kiehtovasta arvoituksesta. Ja Jumala sanoi, tehkäämme ihminen omaksi kuvaksemme, kaltaiseksemme. Ja Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa, Jumalan kuvaksi hän hänet loi, mieheksi ja naiseksi hän loi heidät. Lause Jumalan kuvaksi tuo mieleen sen, että ihminen on ajatteleva, tunteilla varustettu olento, jolle on lahjoitettu oma tahto. Nämä kyvyt asuvat savitemppelissä, mutta tässä ei ole vielä koko ihminen. Ihminen on myös elävä sielu, ja tämä ennen kaikkea on se tekijä, joka tekee ihmisen ikuisesti eläväksi olennoksi. Useimmat meistä ovat nähneet jonkun ihmisen kuoleman. Sota ja aina lisääntyvä rikollisuus sekä tapaturmat tekevät kuoleman meille hyvinkin todelliseksi. Savitemppeli, joka on meidän ruumiimme, katoaa, ja niin me olemme valmiit sanomaan, tämä on kaiken loppu. Kuolema on saanut voiton, ja mikä on ollut, sitä ei enää ole. Ja me joudumme saman kohtalon alaisiksi, olimmepa sitten surullisia, epäileviä, tietämättömiä tai niitä, jotka eivät usko. Jos olemme olemassa, meidän on myös kuoltava. Siispä syökäämme, juokaamme ja pitäkäämme iloa, sillä huomenna me kuolemme. Mutta ihminen ei ole tehty pelkästä lihasta. Ihminen on elävä sielu. Ruumis on vain sen ilmentymä, mitä sielu on ikuisesti. Valinnat, jotka teemme, ja tunteenomaiset vietit, jotka hallitsevat elämämme aikana ruumistamme, ratkaisevat iankaikkisen kohtalomme. Me voimme valita sen tien, että rakastamme Jumalaa koko sydämestämme, sielustamme ja voimastamme, ja ohjata myöskin viettimme niin, että nekin tulevat Jumalan käyttöön, sen sijaan, että käyttäisimme niitä omien halujemme mukaisesti. Jos tämän tien valitsemme, on se ulkonainen näkyvä merkki uskostamme Jumalaan. Raamattu sanoo, ilman uskoa on mahdoton olla otollinen, sillä sen, joka tulee Jumalan tykö, täytyy uskoa, että Jumala on ja että hän palkitsee ne, jotka häntä etsivät. Sinä olet elävä sielu. Iankaikkinen Jumala on sinut luonut. Tämän tähden sinä elät iankaikkisesti. Sinusta vain riippuu, missä vietät iankaikkisuutesi. Jos sinä valitset Jumalan palvelemisen ja vanhuskaan elämän, niin taivas on sinun iankaikkinen kotisi. Mutta jos valitset synnin, on helvetti iankaikkinen olinpaikkasi. Sinut luotiin olemaan iankaikkisesti Jumalan yhteydessä, rajattomassa kirkkaudessa. Valitse elämä, miksi sinä kuolisit? Raamattu sanoo, Jumala osoittaa rakkautensa meitä kohtaan siinä,
että kun me vielä olimme syntiset, Kristus kuoli meidän edestämme. Siinä Jumala on osoittanut rakkautensa meitä kohtaan, että hän lähetti ainoan poikansa maailmaan, niin että meillä hänen kauttansa olisi elämä. Ja tämä on se todistus, että Jumala on antanut meille iankaikkisen elämän, ja tämä elämä on hänen pojassansa. Jolla poika on, sillä on elämä. Jolla poikaa ei ole, sillä ei ole elämää. Käänny Jumalan puoleen, tunnusta syntisi ja usko siihen ainoaan, joka voi antaa sinulle iankaikkisen elämän, Jeesukseen Kristukseen, vapahtajaamme. Yleisesti ollaan yksimielisiä siitä, että ihmisen elämän jänneväli sisältyy syntymän ja kuoleman väliseen aikaan. Kuitenkin oli yksi mies tähän maailmaan syntyneistä, jonka elämä ei alkanut hänen syntymässään. Tämä mies eli siellä, missä ei ole tunteja, minuutteja eikä sekunteja. Hän on aina elänyt iankaikkisuudessa lukuun ottamatta sitä lyhyttä ajanjaksoa, jonka hän eli täällä maan päällä. Hänen maallinen elämänsä kesti noin 33 vuotta. Sinä kysyt, kuka oli tämä mies? Miksi hän tuli maailmaan? Tämä mies oli Jeesus Kristus. Raamatussa luemme hänestä nämä Jumalan omat sanat. Tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistynyt. Kuinka hän tuli maailmaan? Hän tuli niin kuin muutkin ihmiset. Hän oli syntynyt juuri niin kuin sinä ja minä. Hänen syntymässään oli kuitenkin varsin merkitsevä ero. Hän syntyi neitsyestä, jonka Jumala oli valinnut tähän tarkoitukseen tuomaan hänen poikansa maailmaan. Jeesuksen Kristuksen syntymä oli ihme. Raamattu, joka on Jumalan sana, todistaa, että Jeesus oli siinnyt Pyhästä Hengestä. Tämä merkitsee, että Jumala itse oli suunnitellut elämän luomisen neitsyen kohdussa. Onko tätä vaikea uskoa? Olisiko Jumalalle vaikeampaa luoda elämää neitsyen kohdussa kuin luoda atomi? Alussa Jumala loi kaiken. Hän muodosti ihmisen maan tomusta. Jos näin, hän voi varmasti istuttaa elämän idun neitsyen kohtuun. Raamattu sanoo, että Jeesus syntyi neitsyt Marjasta. Tässä on osa hänen syntymätapaustaan. Silloin Maria sanoi enkelille, kuinka tämä voi tapahtua, kun minä en miehestä mitään tiedä. Ja enkeli vastasi hänelle, Pyhä Henki tulee sinun päällesi, ja korkeimman voima varjoaa sinut. Sen tähden myös se pyhä, mikä sinusta syntyy, pitää kutsuttaman Jumalan pojaksi. Ja hän synnytti esikoisensa ja kapaloi hänet ja pani hänet seimeen, koska heillä ei ollut sijaa majatalossa. Miksi Jeesus tuli tähän maailmaan? On vain yksi syy. Hän tuli, jotta kaikki ihmiset pelastuisivat synnistä. Hätkähdyttääkö tämä tieto sinua? Jos niin, kuuntele huolellisesti näitä Raamatun sanoja, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä.
sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Sitä, joka uskoo Jeesukseen, ei tuomita, mutta joka ei usko, hän on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Jeesus Kristus, Jumalan poika, on mies, joka eli ennen kuin hän oli syntynyt. Mitä sinun pitäisi nyt tehdä kuultuasi tästä? Raamattu kertoo sinulle, se sanoo, nämä ovat kirjoitetut, että te uskoisitte, että Jeesus on Kristus, Jumalan poika, ja että teillä uskon kautta olisi elämä hänen nimessänsä. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaiksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Tee, mitä Raamattu sanoo. Koko sydämestäsi usko ja luota Jeesukseen Kristukseen. Rukoile ja tunnusta, että sinä tarvitset häntä vapahtajanasi. Avaa sydämesi ja ota hänet vastaan. Kiitä Jumalaa hänestä, sillä hän on sanonut, joka kuulee minun sanani ja uskoo häneen, joka on minut lähettänyt. Hänellä on iankaikkinen elämä, eikä hän joudu tuomittavaksi, vaan on siirtynyt kuolemasta elämään.